ymmärtänyt, että yksin et ole vilinässä liikenteen. Se on melkoinen ja on säännöt sen sun tunnettava tarkalleen. Et maantiellä kas sinä ole valtias, on tuhansia kanssa sun. Siksi liikenteemme sujuminen vaati peilisilmää sinulta ja meiltä kaikilta. Ei, yhteispelillä se sujuu, yhteispelillä se käy. Yhteispelillä se sujuu, yhteispelillä se onnistuu. Hei, yhteispelillä se sujuu, muista aina sinäkin. Yhteispelillä se sujuu, aina jokaiselta varmimmin. Kun kadun yli vie tuo suojatie, jota valkoviiva merkitsee, miksi jollekin on se nyt tuntematon, kun he sinne tänne törmäilee? Kyllä herrasmies sen seikan ties, kuinka kohtelias olla voi. Mutta kadun yli meneminen vaati suojatietä sinulta ja meiltä kaikilta. Ei, yhteispelillä se sujuu, yhteispelillä se käy. Yhteispelillä se sujuu, yhteispelillä se onnistuu. Ei, yhteispelillä se sujuu, muista aina sinäkin. Yhteispelillä se sujuu, aina jokaiselta varmimmin. Kun torrellaan joku toitottaa ja ohitsesi porhaltaa, anna mennä sen, se on kiireinen, et kiusaa tehdä saa. En ohittaa, myös oivaltaa, en ettei riskeeraa. Kas ohitus se joka kerran valppoutta vaatii sinulta ja meiltä kaikilta. Hei, yhteispelillä se sujuu, yhteispelillä se käy. Yhteispelillä se sujuu, yhteispelillä se onnistuu. Hei, yhteispelillä se sujuu, muista aina sinäkin. Yhteispelillä se sujuu, aina jokaiselta varmimmin. Jos risteykseen sinä ehtineen näet jonkun toisenkin, älä uskokaan, että kehutaan, jos ehdit ennemmin. Jos joustavuus sana on niin uus, että et voi ymmärtää, voit kotonasi pysymällä harvejasi säästää minulta ja meiltä kaikilta. Hei, yhteispelillä se sujuu, yhteispelillä se käy. Yhteispelillä se sujuu, yhteispelillä se onnistuu. Hei, yhteispelillä se sujuu, muista aina sinäkin. Yhteispelillä se sujuu, aina jokaiselta varmimmin. Teni kaistaltaan, niin kuin milloinkaan, hän on serkku kaistaa pään. Joku harrastaa vielä hullumpaa ja kiilaa yhtenään. Tähän yhteiseen pelin liikenteen, joka vain nyt tullut on. Hän tietää, että ystävällisyyttäkin se vaatii sinulta ja meiltä kaikilta. Hei! Yhteispelillä se sujuu, yhteispelillä se käy. Yhteispelillä se sujuu, yhteispelillä se onnistuu. Hei, yhteispelillä se sujuu, muista aina sinäkin. Yhteispelillä se sujuu, aina jokaiselta varmimmin. Iskelmä tähti ja tähti iskelmi -ohjelmaan toivotellaan tervetulleeksi kaikki kuuntelijat oikein lämpimästi mukaan. Studiossa Liisa Hellevi ja Erkki Rantanen ja myöskin täällä studiossa meidän vieraamme. Yhteispelillä se sujuu oli Saukin sävel kuin myös sanatkin. Kipparikvartetti oli tässä asialla. Nyt siellä varmasti joku kuuntelijat miettii, että kuka siellä nyt on taiteilija vieraana, kun tällaisella musiikilla alkoi. Sen verran tästä levystäkin, taikka tästä äänitteestäkin kerron, että meillä nämä 4 ensimmäistä laulua, mitkä tässä nyt saatte kuulla, tulevat sellaiselta
CD-levyltä kuin 1999 on julkaistu CD Liikenneturvaa 60 vuotta. Mutta sitten kuuntelijat varmasti näistä lauluista muistatte kuulleenne näitä tuttuja lauluja, että nämä ovat nämä viisi laulua aiemmin olleet jo tai julkaistu EP-levyllä vuonna 1969. Silloin on Talja julkaissut nämä ja sitten siitä 30 vuotta myöhemmin on Liikenneturvan nimellä tämä 1999. Silloin, jolloin Liikenneturva on todella 60 vuotta. Ja tämä kipparikvartetti, sehän on Kauko Käyhkö tässä sitten. No nyt sitten se kohta, että siellä kuuntelijat jo odottaa, että no kuka on, että kerro nyt, että kuka teillä on siellä vieraana. Me olemme nyt tavallaan, me puhumme liikenteestä. Me olemme vähän tuolla maantiellä ja jokainen teistä on varmasti kuullut sellaisen kuin Liikenneturva. Niin kuin tässäkin mainitsin, että silloin 99 on jo Liikenneturvaa 60 vuotta. Mutta välttämättä kaikki ei aina tiedä, että mitä se Liikenneturva pitää sisällään, mitä kaikkea siihen kuuluu. Siihen kuuluu paljon, sitä en tiedä minäkään kaikkea, mutta tämän tunnin ohjelman aikana varmasti meille selviää jonkin verran. Liikenneturvasta on tämän Turun Liikenneturvan yhteyspäällikkö Tapio Heiskanen täällä, joten tervetuloa Tapio Heiskanen mukaan. Kiitos kun sain tulla ja toivon turvaa teille kaikille kuuntelijoille. Ja nyt oikeastaan se, ennen kuin mennään, ei oikeastaan tämä ääni teillekään, vaan se, että Liikenneturvasta me puhumme varmasti tämän ohjelman tämän tunnin aikana, mutta ensin Tapio Heiskanen, ihan se, että miten sinun tiesi on kulkeutunut tähän Liikenneturvaan? Joo, no mun tie lähti oikeastaan siitä, että noin 3 vuotta sitten tulin tähän Turun toimipisteeseen Liikenneturvaa edistämään ja edeltäjäni Antero Ahohan teki, voisi sanoa, että melko pitkän uran liikenneturvallisuuden edistämistyössä täällä. Ja aikaisemmin olin erityisopettajana tuolla ammattikoululla, opetin autotekniikkaa nuorille ja Se ja sitten oikeastaan autoalalla olin pitkään eri tehtävissä. Voisi ajatella, että ikään kuin nämä kaikki langat, mitä tässä aikaisemmin kokenut sekä yksityis- että työelämässä, niin ikään kuin yhdistyy nyt sitten tässä työssä. Oliko silloin paljon hakijoita tähän virkaan, tähän yhteyspäällikön virkaan ja ylipäätänsä mitä siinä oli, mitkä pääsyvaatimukset siinä oli, että mikä katsottiin eduksi tai mitä yleensä? No hakijamäärä oli aika suuri ja on tavallaan niin kuin mukava jopa tietää, että se oma tehtävä on ollut sillä lailla haluttu ja näin paljon tuttujakin silloin jonossa, kun työtä haettiin. Mutta varmaan omalla kohdalla just tämä ikään kuin pedagoginen osaaminen ja sitten se kova tekniikan osaaminen siellä taustalla, niin ne oli varmasti ne asiat, mitkä sitten ratkaisi valinnan. No mitä sitten, miten muuttui se toimenkuva sitten yhteyspäällikkö? Mikä se nyt sitten on tässä sinun toimenkuvasi tässä Liikenneturvassa? No joo, on hyvä kysymys. Ei ole tavallaan semmoista yhtä niin kuin samanlaista päivää, voisi sanoa. Mutta paljon tehdään kuntien kanssa yhteistyötä. Eri kunnissa toimii tällaiset liikenneturvallisuustyöryhmät. On tavallaan semmoista niin kuin strategista ja hallinnollista työtä. Mutta sitten ollaan paljon ihan ihmisten parissa. Pyritään tavallaan niin kuin parantamaan sitä liikennekulttuuria Suomessa ja se oikeastaan just se käyttäytymiseen ja kulttuuriin vaikuttaminen, se on se mihin me pyritään ja sitä varten Liikenneturva on olemassa. Kyllä ja puhutaan tästä Liikenneturvan asiasta todella sitten, niin kuin puhutaankin tämän tunnin ohjelman aikana, mutta mennään välillä musiikilla, hengähdetään vähäsen ja otetaan sopu vie eteenpäin. Eiköhän se Tapio Heiskanen niin ole, että se sopu vie eteenpäin, niin kuin tämä yhteispelilläkin se sujuu, niin kuin tässä aloitettiin. Kyllä, joo, just tässä puhuttiin, että on tosiaan 60-luvun puolesta välistä jo ensimmäiset näistä kappaleista levyllä tehty, mutta teemat on hyvin ajankohtaisia ja toimii tänä päivänäkin. Kyllä, ja tämän on myöskin tehnyt Saukki, eli sävel ja sanat on myöskin tässäkin Saukin, eli tämä Sauvo Puhtilan. Nyt vaan sitten esiintyjä vaihtuu, eli tässä on Katri Helena, mutta Justeeri ja Huutenäinen Rio on tässäkin mukana, mutta Katri Helena on sitten näiden mukana tässä. Joten ei mitään muuta, kun me jatketaan musiikilla ja pysytelkääpä kuulolla. Siellä Iskelmä tähti, tähti Iskelmiä ohjelmassa. Täällä on studiossa vieraana Tapio Heiskanen. Vie sopua eteenpäin, niin sopu vie eteenpäin. Yhteispelillä näin, sopu vie eteenpäin.
Jos on jossakin hyötyä kasteista, ei ainakaan liikenteessä. Suomen kansahan on tasa-asteista, kuten puikut on purveessa. Yksi ei ole toistansa tummempi, eikä toinen kolmatta kummempi. Kuulumme kasteen yhteiseen tämän luistava liikenteen. Sopua eteenpäin, niin sopu vie eteenpäin, yhteispelillä näin, sopu vie eteenpäin. Joko uskot mies, että nainenkin voi tuntea liikennesäännöt? Onko herrasmies suomalainenkin, joko unhoituu naaman väännöt? Nainen vaalea on taikka tummempi, mutta mies ei ole häntä kummempi. Kuulumme kastiin yhteiseen tämän joustavan liikenteen. Mies sopua eteenpäin, niin sopu vie eteenpäin. Yhteispelillä näin, sopu vie eteenpäin. Olet maalla tai vilinässä kaupungin, olet fiskaali taikka jätkä. Olet oppissa mopo taikka linjurin, etkä tiesi sun on elipätkä. Sinä et ole toisessa kastissa, vaikka autosi ois soralastissa. Kuulumme kastiin yhteiseen tämän taitavan liikenteen. Mies sopua eteenpäin, niin sopu vie eteenpäin. Yhteispelillä näin, sopu vie eteenpäin. Ja muista, kun kuljet sä jalkaisin, olet silloinkin liikenteessä. Tästä neuvon antoni alkaisin, älä hyppele muiden eessä. Suojatie sulle tehty on turvaksi, älä tee sitä kuoleman kurvaksi. Kuuluthan kastiin yhteiseen tämän turvaisen liikenteen. Tie sopua eteenpäin, niin sopu vie eteenpäin. Yhteispelillä näin, sopu vie eteenpäin. Monta tiellä on tilanteita liikenteen, monta ohitusta risteystä. Kaistan vaihtokin vaatii sujuakseen meiltä oikeeta ymmärrystä. Mutta naapurille kättä kun heilauttaa, niin se yhteispelikin jo vauhtia saa. Kuulumme joukkoon yhteiseen tämän luistavan liikenteen. Mies sopua eteenpäin, niin sopu vie eteenpäin. Yhteispelillä näin, sopu vie eteenpäin. Jos sun elämäsi asenteena kaikessa on hyvä liikenne, sopu sekä maltti, pian huomata saat, että korvaamaton tämä muuallakin on valtti. Ja kun naapuri kättänsä heilauttaa, hyvä yhteispelikin jo vauhtia saa, kuulumme joukkoon yhteiseen tämän luistavan liikenteen. Vie sopua eteenpäin, niin sopu vie eteenpäin. Yhteispelillä näin, sopu vie eteenpäin. Toisia muista, kas muuten ei yhteispeli luista. Ja taitoa liikennekilpailuista nyt hankkia kaikki voi. Älä koskaan hylkää se turvaa vyötä, niin ystävä sinulla on autossa myötä. Oot matkalla kotiin tai kohti työtä, niin laulu sen kun soi. Hei liikenneoppia, ikä on kaikki. Ikä on kaikki liikenneoppia, vaikkapa säännöt jo tuntee. Ei oppia liiaksi saa, kas liikenneoppia. Ikä on kaikki, ikä on kaikki liikenneoppia. Kunnolla säännötken tuntee, voi muitakin opettaa. Pyörällä liikut, niin merkkejä näytä, ja lyhtyä pimeässä käytä. Ja kaikessa liikennesäännöt sä täytä, et törmäile muita päin. Ja jos jalkaisin kuljet vain vasemmalla, ei tarvitse vierailla sun autojen alla. Ja heijastin pimeällä heijastamalla, se lapsia turvaa näin. Hei liikenneoppia, ikä on kaikki, ikä on kaikki liikenneoppia, vaikkapa säännöt jo tuntee. Ei oppia liiaksi saa, kas liikenneoppia. Ikä on kaikki, ikä on kaikki liikenneoppia, kunnolla säännötken tuntee, voi muitakin opettaa. Kunnolla
säännötken tuntee, voi muitakin opettaa. Iskelmä tähti ja tähti iskelmä ohjelmassa täällä olemme. Nyt olemme vähän, liikutaan tien päällä ja liikenteestä puhumme ja täällä on liikenneturvan Turun liikenneturvasta yhteyspäällikkö Tapio Heiskanen studiossa vieraana ja musiikkipuoli on, niin kuin tässä alussa sanoin, niin täältä CD:ltä, missä on kaiken kaikkiaan 5 laulua. Tässä nyt saatiin kuulla, että me ensin voidaan kerrata vähän näitä vuosilukujakin vielä. Tämä Yhteispelillä se suju oli 1965, sopu vie eteenpäin 1966 ja tämä äsken kuultu Liikenneoppi ja ikä kaikki, Zsolt Kosinskin säveltämä ja Saukin sanoitus tässäkin. Katri Helena oli tässä laulajana. Tämä oli sitten 1967. Ja tämän on Liikenneturva julkaissut tämän CD:n silloin, kun Liikenneturvaa on tullut 60 vuotta täyteen. Mutta niin kuin alussa sanoin, niin varmasti nämä tutut laulut on teille kuuntelijat hyvinkin tuttuja. Nämä on jo tullut silloin EP-levylle 1969 silloin, kun tämä viimeinen ennakoit tuleva tilanne on julkistettu tai levytetty ja julkaistu tällä EP-levyllä, niin silloin se on myöskin sitten tullut sinne EP-levylle. Ja 30 vuotta myöhemmin sitten vasta 1999 on tämä Liikenneturvan julkaisema CD. Mutta me emme nyt ihan tähän musiikkiin niin paljon painota. Musiikki on ihan hyvää ja te kuuntelijat aina odotatte myöskin sitä musiikkipuolta ja toivotte myöskin, että minä kerron, mistä CD:ltä mikäkin tulee tai miltä äänitteeltä mikäkin tulee. Ja varmasti tässä kohtaa tulee kysymyksiä sieltä, että saako tätä CD:tä vielä Liikenneturvan julkaisemaa. Ja oikeastaan tässä välissä ensin voinkin Tapio Heiskaselta kysyä, että saako tätä äänitettä vielä? Onko se myynnissä? Tuskinpa. No meillä ei oikeastaan mitään tuotteita myynnissä. Meillä on aina veloituksetta kaikki meidän materiaali käytössä, niin. Mutta mitä näihin CD:ihin tulee, niin niitä on aika pieni painos. Että mä luulen, että siellä ei montaa kappaletta enää ole sitten niin. Tavallaan henkilöasiakkaille ainakaan tuolla keskustoimintaan. Mutta ei mitään, nyt vain yhteyspäällikkö sitten siellä luotsaa uuden äänitte. Nyt on sen aika, että nyt on sen verran mennyt jo tästä aikaa, että siellä hyvät kuuntelijat, minä pidän teitä sitten ajan tasalle, että milloin me saamme vaikka Liikenneturvasta uuden. Mutta me oikeastaan me jäätiin sinne Tapio Heiskasen siihen, että kun olet sinne Liikenneturvaan mennyt ja siihen oikeastaan, että se Liikenneturva, mitä kaikkea se pitää sisällään. Tässä vähän jo sivusitkin. Ajankohtaisia asioita varmasti ja myöskin siellä ongelmia ratkotaan ja mitkä ne tärkeimmät asiat sitten Liikenneturvassa nyt on? No joo, Liikenneturva tavallaan pyrkii siihen vaikuttamaan näihin asenteisiin, mitä ihmisillä on. Monesti kun me puhutaan liikenneturvallisuudesta, niin aika nopeasti keskustelussa tulee se ydinkysymys, että asenteet on sitä ja asenteet on tätä. Ja se on oikeastaan se osa-alue, mihin me liikenneturvassa vaikutetaan. Ja meillä on eri välineitä, me tehdään just tätä perinteistä valistusta, on tiedotusta, tutkimusta ja sitten erilaista viestintää, mitä tehdään. Muun muassa tässä parhaillaan. Niin, kyllä. Tässä ajattelin kysyä, että millä tavalla ne kaikki ne viestinnät näkyy, mistä tällainen tavallinen ihminen, tielläkulkija saa ne miten te näitä sitten mainostatte, informoitte tai millä tavalla ne kulkee ne viestit? No yksi on tietysti, on kaupallisia radiokanavia paljon, missä niin. Meillä viestit pyörii. Sitten muun muassa Yle on lähtenyt näyttämään meidän tämmöisiä TV-spotteja ja radiospotteja, koska niin. Ollaan ikään kuin, niin kuin yleishyödyllinen organisaatio. Ja sitten tietysti täytyy muistaa, mikä on nykypäivänä tosi tärkeä kanava, varsinkin nuorten kohdalla, tämä sosiaalinen media. Niin, kyllä. Joten työtä varmasti siellä riittää Liikenneturvassa ja liikenteessä ylipäätänsä varmasti siellä riittää työtä. Työtä riittää ja jos katsotaan vaikka 70-luvun alusta tähän päivään, niin liikenneturvallisuus on parantunut paljon. Mutta silti ei tarvitse kuin seurata hetken aikaa liikennettä tuossa studion ulkopuolellakin, niin, niin näkee kyllä lukuisia liikennerikkomuksia ihan pienessäkin ajassa. Kyllä ja vaikka joskus ehkä helposti syyllistetään, että nuoret ja miten nuoret käyttäytyy ja ajaa tuolla maantiellä mutta, ja liikenteessä, mutta ei se kyllä pidä aina paikkaansa, että vaan pelkästään ne nuoret. Kyllä siellä on
minkä ikäisiä vaan. Se on ihan totta jo. Nuorten onnettomuudet on itse asiassa jopa pienessä laskussa tällä hetkellä. Mutta jos ajatellaan ihan tämmöisiä niinku perustaustatekijöitä, mitä tällä hetkellä vakavissa liikenneonnettomuuksissa on, niin rattijuopumus on edelleen tätä päivää. Meillä on edelleen noin 20 000 rattijuoppoa vuosittain. Turvavyön käyttö, niin erikoiselta kuin se tuntuukin tänä päivänä, niin ihmiset ei edelleenkään tahdo käyttää turvavyötä läheskään kaikki. Suurin osa toki käyttää. Ja sitten on ihan tämmöinen asia, että meidän väestö ikääntyy parhaillaan. Yli 65-vuotiaiden osuus valitettavasti on kasvussa myös liikenneonnettomuuksissa. Kyllä, ja kyllä ne varmasti ne huumeetkin siellä sitten näkyy, että niin kuin sanoit, että rattijuoppoja, niin kyllä ne varmasti, että Se on. Se on totta. Meillä on tässä Varsinais-Suomen alueella poliisilaitoksen tilastoissa niin kolmasosa rattijuopumuksista on jo erilaisia huumeita. Eli ei ole perinteisesti sitä pulloa siellä autossa mukana. Niinpä. Ja se ei liity yksistään, ei missään nimessä, vaan pelkkään nuori. Kyllä se on. Siellä on varmasti monen ikäisiä. Siellä on monen ikäisiä, joo. Ja vaikka nostin just nämä, me puhutaan ikäihmisistä yli 65-vuotiaista, ei tarvitse syyllistää heitä. Ikä sinällään ei ole mikään riski liikenteessä. Mutta me tiedetään, että ikä tuo tullessaan monille erilaisia perussairauksia. Ja ne voi sitten olla omia, aiheuttaa myös niitä riskejä. Kyllä. Ja oikeastaan näistä, jos nyt ajatellaan, niin kukaan ne ratkaisee ne ongelmat. Se ei olekaan varmasti ihan helppo se ongelmien ratkaiseminen siinä, miten ne poistetaan kaikki. Niin, se ei ole helppoa. Kuitenkin ihmisten on tavallaan niin kuin tarve päästä liikkua ja ihmisellä on oikeus liikkua. Varsinkin just monella ikäihmisellä on, jos ajatellaan nyt niitä ikäihmisiä, niin on se ajokortin säilyttäminen on tosi tärkeää myös niin kuin sen oman tavallaan niin kuin mielen kannalta ja muuten. Kyllä. Mutta pikkuhiljaa ongelmia ratkoen, siis jos ajatellaan nyt niinku kaiken kaikkiaan liikenneonnettomuuksia, niin meiltä tulee tätä valistusta, meillä pitää olla uskottavaa valvontaa poliisin toimesta ja sitten myös tavallaan niinku varoja tähän tienpitoon ja myös sitä, että henkilökohtaisesti toivoisin, että toi auto kanta nuorenisi paljon Suomessa. Kyllä. Tapio Heiskanen, oletko heti itse ajanut ajokortin, kun olet 18 täyttänyt? Olen heti ajanut jo. Omassa iässä ei tarvinnut vielä mopokorttia ajaa, mutta kevyt moottoripyöräkortin ajoin heti ja autokortinkin ajoin heti syntymäpäivänä sain kortin. Ja monet nuoret aina kysyy, että kun mä menen kouluun puhumaan, että oleks mä aina ajanut netisti ja ollut liikenneturvan ihminen, niin mä oon sanonut nuorille, että mulla on se toisenkin puolen osaaminen kunnossa, että olen kyllä ollut nuorena aika rämäpää. Jaha, mutta kuitenkin noudatettu niitä liikennesääntöjä aina. No ei aina varmasti. Ei ihan nuorena, että tavallaan niin muistan sen, mitä on olla nuori ja on ikään kuin sellainen niin illuusio semmoista kuolemattomuudesta ja ei tavallaan niin kuin osaa koskaan nuorena ajatella, että omalle kohdalle sattuisi mitään pahaa. Näin. Mutta joillekin valitettavasti sattuu ja jotkut selviää ja me nykyisessä työssä tietysti pyrkii siihen, että suurin osa näistä nuorista selviää sitten siihen aikuisuuteen asti. Kyllä, mutta sinä olet nuori vielä itsekin, mutta jos ajatellaan nyt tällä hetkellä, jos menen omaan nuoruuteen, niin siihen aikaan, vaikka siihen aikaan saikin vähän olla niin sanotusti rämäpää, kun silloin ei vielä kuitenkaan ollut niitä huumeita liikenteessä. Silloin oltiin, eikä ollut viinaa, alkoholia, kalja, eikä muutenkaan, silloin oltiin niitä rämäpäitä, vaan ihan muuten ja mentiin vain ja tykättiin, että kyllä siellä liikenteessä nyt saa ajaa vähän, eikä aina tarvi niitä sääntöjä ajatella, että silloin ehkä se ei ollut niin paha, ei läheskään. Mitä nyt, kun nyt oikeastaan ne rämäpäät voi olla, että siihen liittyy juuri nimenomaan niitä päihteitä ja huumeita. Päihteitä liittyy niin. Monenlaista tavallaan semmoista ylilyöntiä, mutta tosiaan niin kuin peilasit, ajatellaan vaikka 70-luvun alussa Suomessa, meillä oli yli 1200 liikennekuolemaa vuosittain. Viime vuonna meillä oli noin 2500, eli ollaan tultu viidesosaan siitä liikennekuolemien määrässä, ja samaan aikaan meidän liikennemäärä on kuitenkin viisinkertaistunut. Eli on totta, että ennen ei ollut vöitä, ja oli autot turvattomampia, ja oli jopa vapaita rajoituksia. Näitä kuulee usein, mutta aika monelle se oli kyllä sitten myös kohtalokasta. Kyllä. Katso vielä kerran. Sekin kyllä pitää liikenteessäkin paikkansa. 1967 Juha Vainio on jo tällaiset sanotuksen ja sävellyksen jo siihen aikaan tehnyt, ja Juha Vainio on myöskin itse tämän laulaja. Muistakaa tekin, hyvät kuuntelijat siellä, että katsokaa vielä kerran aina silloin, kun menette, niin se ei ole pelkästään vaan lapsille ja lasten liikenne laulussa, että katso oikealle ja vasemmalle, vaan teille kaikille. Katso vielä kerran. Katso vielä kerran, hieman tarkempaan.
vaikka muistuis hauska juttu, taikka suistuis suohon tuttu. Katso vielä kerran, kuinka liikutkaan. Itse tiellä, älä kiellä, katso vielä vaan. Autolla tai ahkiolla, millä kuljetkin. Tiellä koira valjakolla, taikka jalkaisin. Niin katso vielä kerran, kerran tarkemmin. Väistyy huoli, osapuoli, tie et kolarin. Katso vielä kerran, teidän risteyksiin. Vaikka vilkkuis polvi soma, taikka ilkkuis vaimo oma. Katso vielä kerran muuhun systeemiin. Järkin mukaan, niin ei kukaan kaadu asfalttiin. Jos jo ikä painaa, alkaa sua ja tunnet sen. Suuremmalla syyllä jalkaa polje harkiten. Ja katso vielä kerran, sillä auta ei. Kokemuskaan, jos vain puskaan, raskas jalka vei. Ikä painaa, alkaa sua ja tunnet sen. Suuremmalla syyllä jalkaa polje harkiten. Ja katso vielä kerran, sillä auta ei. Kokemuskaan, jos vain puskaan, raskas jalka vei.
Liikenneturvasta. Turun liikenneturvan yhteyspäällikkö Tapio Heiskanen täällä iskelmätähtiä ja tähti-iskelmiä ohjelmassa. Ja tänään sen verran on ehkä tavallisesta poikkeampi musiikkiohjelmasta, että siellä kuuntelijat nyt ette saa ihan sitä perinteistä iskelmämusiikkia, mutta kuitenkin sellaista musiikkia, josta varmasti siellä monet kuuntelijat ja olette jo tottuneet näitä kuulemaan jo ihan sieltä 60-luvun puolesta välistä näitäkin lauluja, mitä tässä olette saaneet kuulla. Ja varmasti kyllä sellaista asiaa saatte tänään kuulla, mikä koskettaa varmasti jokaista ihmistä. Jokainen teistä on tuolla liikenteessä kulkenut ja moni kulkee siellä tänä päivänäkin aivan päivittäin työn puitteissa ja kulkee sitten miten kulkee ja siellä kulkee joka ikäisiä ihan jo aika nuorista lähtien täällä joskus kun katselen. Tapio Heiskanen ihan tulee tässä mieleen tuolla kun kulkee, niin siellä kyllä aika pieniä kulkee jo pikkupyörien kanssa ja joskus ihan hirvittää, että hyvänen aika, että onkohan itse uskaltanut vielä tuossa vaiheessa kulkea liikenteessä. Kyllä siellä aika nuoria ja pieniä kulkee. Kyllä siellä menee jo. Oma tytärkin aloitti nyt koulun just tässä tänä syksynä ja hän on tuonne 1,20 metriä, niin kyllä sen kokoinen vaan se hukkuu kummasti tuonne liikenteeseen. Mutta itse luottamus hänelläkin on kohillaan kyllä. Onko koulu lähellä, että onko pitkä koulumatka? No, koulumatka on noin 5 kilometriä, että hän onneksi pääsee taksilla, mutta joutuu kuitenkin jonkun matkaa kulkemaan siinä itsekseen. Niin, mutta ei sitten sen enempää, että ei polkupyörällä sentään kulje tuolla kaupungissa. Ei onneksi. Niin, ei onneksi. No tässä Tapio Heiskanen, kun jo sivuttiin näissä, että miten tuolla tien päällä kuljet itse hyvinkin paljon ja varmasti siellä joutuu kohtaamaan jo monia ja näkee jossain elämänvaiheessa varmasti siellä maantiellä näitä liikenneonnettomuuksia, niin miten omaa oletko et ole varmasti itse joutunut varmasti onneksi minnekään liikenneonnettomuuksiin, mutta olet varmasti kohdannut niitä siellä maantiellä ja miten ylipäätänsä, miten teillä liikenneturva, miten silloin onnettomuustapauksissa, teitä myöskin olette niissä mukana ja se koskettaa myös liikenneturvaa. Nämä liikenneonnettomuudet. Kyllä, joo, on toki omakin osaamista, voisi sanoa, että peltikolareiden muodossa, että mitä vakavaa onneksi nuoren on sattunut tästä niin, mutta kuitenkin modernapäisyydestä huolimatta. Mutta tosiaan, kuten kysyit, niin nykyään on mukana tässä Varsinais-Suomen liikenneonnettomuuksien tutkijalautakunnassa. Ja me tutkimme kaikki kuolonkolarit, mitä täällä alueella sattuu, ja sitten myös tietyn otanan tämmöisiä onnettomuuksia, mitkä on tavallaan liikenneturvallisuuden kautta kiinnostavia, missä on vaikka vakavasti vammautunut ihmisiä tai mönkijäonnettomuuksia tai mopoauto-onnettomuuksia tai esimerkiksi koulukuljetusonnettomuuksia. Ja siinä on myöskin sellaista työnsarkaa, mikä ei ole varmasti ihan helppoa. Ei ole helppoa, että olen ollut siinä nyt muutaman vuoden mukana ja varsinkin ensi alkuun se oli aika vaikeaa, koska me tietysti pyritään käymään siellä onnettomuuspaikalla heti onnettomuuden satuttua ja varsinkin on jäänyt mieleen just muutamia onnettomuuksia, kun on itsellä pieniä lapsia ja muuta, niin ei ole ihan helppo niihin tilanteisiin mennä, mutta tavallaan hirveätä sanoa, mutta että jollain tavalla löytynyt sellainen tietynlainen objektiivisuus niin myös nyt, että pystyy ajattelemaan ne asiat asioina ja mehän ei siinä työssä koskaan haeta syyllisiä, vaan haetaan syitä siihen onnettomuuteen ja tehdään sitten sen perusteella erilaisia kehitysehdotuksia. Millä tavalla nyt sinä itse nyt ja olet opettanut nyt omaa tytärtä, kun hän on mennyt kouluun. Millä tavalla sinä, mitkä on sellaiset nyt, sellainen nyrkkisääntö siellä liikenteessä, kun kuulet, mitä opetat nyt niin kuin nuorille ja juuri nimenomaan omallekin lapselle, että miten hän kulkee siellä ja millä tavalla se turvallisuus nyt olisi. Ainakin yritetään, että se on turvallista kulkea siellä. No periaatteessa ihan lähdetään niin kuin niistä, mikä Suomessa on tieliikennelain perusteetkin, että Suomessa on oikeanpuoleinen liikenne ja tosiaan sitten yhdistetyllä pyörätiellä jalkakäytävällä kuljetaan tien oikeita reunaa jalan ja pyöräilijät kulkevat siinä keskellä ja vastaavasti tietysti ne suojat ja ylityspaikat, niin ne on myös tosi merkitseviä. Meillähän oli esimerkiksi 2015 niin syksy oli varsin surullinen lastensuojatieonnettomuuksien osalta. Kyllä. Oli paljon, kyllä. Paljon uutisissa saatiin lukea näitä ikäviä tapahtumia. No miten silloin sitten opetat lasta tai ylipäätänsä, miten ajatellaan silloin, että kun kuitenkin, jos nyt puhutaan, aina sanotaan, että silloin saat mennä kadun ylikin, kun palaa vihreä. Mm. Mutta sitten kun siellä autoilijallakin palaa vihreä ja se sattuu tulemaan sieltä sivulta nurkan takaa melkein. Ja se lapsi ajattelee vaan katsoo suoraan sitä valoa, sitä vihreää. Että nyt minä saan mennä ja iloisena juoksee yli sen kadun ja sitten sieltä auto tuleekin. Niin mitä sitten? Se on vaikea paikka ja ehkä just niin kuin omallekin lapselle niin hankalinta on ollut opettaa se, että mitä jos
aikuiset ei toimikaan liikenteessä niin sääntöjen mukaan. Mutta just tämän mainitsemasi kaltainen tilanne on hyvin hankala. Mutta onneksi ne on aika usein sitten semmoisia, ne koulumatkatkin on semmoisia, mitä lapset kulkee päivästä toiseen. Niitä voidaan harjoitella hyvissä ajoin yhdessä ja muuten. Niin kyllä. On tavallaan, liikenteessä ehkä tärkeintä on just se, että opetetaan sille lapselle, että miten tehdään havaintoja ja mihin suuntaan pitää katsoa. Mutta kuten tiedetään, niin lapsillakin on usein hyvin rajallinen se huomiokyky, kyllä, ja niin. Se ei tarvitse olla muuta kuin joku eläin tai söpö koira siinä tiellä, niin se huomiokyky herpaantuu täysin. Niin kuin monta kertaa aikuisellakin. Kyllä se ajatuksessa saattaa niin kulkea, että joskus ihan havahtui itsekin, että hyvänen aikaisenta, että miten taas tulin ylittäneeksi sen kadun. Ja tosiaan sitten kun on näitä, jotka eivät noudata näitä valoja, että vaikka palaa sitten vihreä tai punainen, palaa sitten punainen, niin sen aikana lähdetään. Että se on kyllä se monelle aikuiselle kyllä olisi sellainen opettelemisen paikka, neuvon paikka. Kyllä, mutta kyllä. Kun me olemme, jokainen ollaan erilaisia ihmisiä, niin se oppii mennä aina paikalleen. Tässä en kertonut vielä, että äsken kuultu laulu oli Katso vielä kerran. Sen jälkeen tuli tämä Hän kävelee. Timo Kiiskisen Sävel kuin sanatkin. Ja tässä oli laulajana Jonna Tervomaa. Ja nyt poikettiin sen verran tältä äänitteeltä, mitä tässä nyt olen puhunut, että nyt meillä on Liikenneturvan 2009 julkaisema tällainen Ipanapaan levy. Ja täällä on kaiken kaikkiaan 5 laulua. Ja täältä otamme nyt tällä kertaa tähän ohjelmaan pari. Tästä otettiin tämä Hän kävelee, tämä Timo Kiiskisen Sävel kuin sanatkin, ja sitten vielä tästä tulee yksi, mutta en kerro tätä vielä, mikä otetaan tästä sen jälkeen. Ja tämä on tosiaan sitten Liikenneturvan julkaisema 5 kappaleen levy, ja tätä todennäköisesti en tiedä, onko tätäkään enää saatavilla. Sökö kyliltä pois, Niirasen nurkilta hiekkatie, tai se jonnekin sentäs vie. Pääsökö kaavas, pääsökö vapauteen? Miten kaavas popolla pääsö, pääsökö kaupunkiin? Kahdelle kaistalle kurvailee, katulamppujen loisteeseen. Pääsökö kaavas, pääsökö vapauteen? Hän oli niin nuori ja kiivas, veri Suomissa sytti. Hän halusi mennä ja kahdella pyörällä mua ilman vallottoon. Miten kaavas popolla pääsö, pääsökö merien kaa? Vieraitten maitten radoille, ento vieraksi kaikille. Pääsökö taas, pääsökö vapauteen? Hän oli niin nuori ja kiivas, eri Suomissa sytti. Hän halusi mennä ja kahdella pyörällä mua ilman vallottoon. Iskelmä tähti ja tähti iskelmä ohjelmassa täällä olemme, ja Liikenneturvasta Liikenneturvan Turun yhteyspäällikkö Tapio Heiskanen on täällä studiossa vieraana.
Miten Tapio sanoi tähän, että miten kaavas mopolla piesöö? No se, sillähän piesöö. Kunhan tiedä se leveyttä riittää, niin kuin oli tuossa puhetta. Kieltämättä mopot kyllä näkyy vähän meillä liikenneonnettomuuksissakin. Kyllä, ja jos tässä nyt vähän puhuttiin, tai alussakin sanoin, että ei ainakaan aina, eikä voikaan aina syyllistää mitenkään nuoria liikenteestä tai huonosti liikenteessä käyttäytyvinä, mutta se kohta kyllä täytyy sanoa, että siihen on kyllä nuoret syyllistyneet nyt ikävä kyllä, että mopolla ajetaan ja polkupyörilläkin, mutta se polkupyörä nyt ei ole niin vahinkoa aiheuttava, mutta mopoilla ajetaan tosiaan niin, että nostetaan se etupyörä ylös ja mennään siellä yhdellä takapyörällä vaan, niin se on jo kyllä aika suuri riski. Se on totta joo, se tuossa just nyt rupeaa olemaan aamut jo pimeitä tässä ja eilen olin just kääntymässä päätiellä, kun huomasin, että kevyen liikenteen väylä, eli tätä pyörätietä pitkin lähestyy mopo. Mutta se ajovalous näyttää tavattoman huonosti, kun se osoittaa kohti taivasta. Että täytyy melkein sanoa, jos vähän saa itseäni kehua, niin se on melkein se mopolia onni, että siinä olin minä eikä kukaan muu liikenteessä. Koska mä katson hyvin tarkkaan aina ne kevyen liikenteen väylät, että sieltä ei kukaan kylkeen tule. Kyllä, että minkä tähän sitten, minkä annat neuvoksi tai voiko sitä sitten varmasti siitä ihan tarpeeksi puhuttu ja ellei se sillä mennessä neuvo perille, niin meneekö se sitten millä? Se on semmoista tietynlaista akrobatiaa ja urheilua nuorille. On tavallaan, heillä on näitä mopon miittejäkin nykyään, niin, eli sovitaan yhteinen tapaaminen jonnekin ja ne on tavallaan hyvin tervehenkisiä tapahtumia, koska siellä ei juurikaan alkoholin käyttöä esiinny eikä muuta, mutta valitettavasti siellä tulee näitä ylilyöntejä, niin kuin nuorilla muutenkin. Me puhutaan nuorista, eli he on 15-24-vuotiaita siinä haarukassa ja heidän osuus väestöstä on Suomessa noin 12%. Mutta kuitenkin heille sattuu noin puolet onnettomuuksista, eli heillä on noin nelinkertainen riski joutua liikenneonnettomuuksiin niin, muun väestöön nähden, niin onhan se ihan merkittävä asia. Ja sitten varmasti niin kuin tässä myöskin vähän sivuttiin siihen, että ainahan se nyt on se ikääntyvien ihmisten joukko, koska kuitenkin ihmisten se ikä vaan sitten nousee ja paljon on ikääntyviä ihmisiä ja ajokortteja jo myönnetään ihan aika iäkkeillekin ihmisille ja se on varmasti yksi myöskin sellainen riski, että jos ajattelee ennen maailmassa, jos itse ajattelee niin kuin esimerkiksi omia vanhempia, niin siihen aikaan pidettiin jo, kun minä olen ollut nuori ja lapsi, niin pidettiin, että 60-vuotiaskin oli jo aika vanha. Pidettiin, että hyvän aika se on vanha. Nyt liikenteestä puhutaan, että siellä on 85-vuotiaitakin liikenteessä. Tuntuu joskus, että hyvänen aika sentään, mutta näin se vaan on. Näin se on ja mekin tosiaan puhutaan iäkkäistä yli 65-vuotiaista. Se on hyvin yksilöllistä, kuka on iäkäs missäkin iässä. Mutta just se, mitä sanoit tuossa 85-vuotiaista, niin heillä alkaa yllättäen olla se riski yhtä suuri joutua liikenneonnettomuuteen kuin niillä nuorilla. Kyllä. Syyt on hyvin erilaiset toki. Eli tosiaan ikä itsessään ei ole riski liikenteessä, mutta me tiedetään, että ikä tuo tullessaan erilaisia perussairauksia. Kyllä. Ja kun tuossa just lastenkin kohdalla puhuttiin siitä, että liikenne on havaintojen tekemistä, niin jos on silmäsairautta, voi tulla sairaskohtauksia ja muuta, niin valitettavasti ne näkyy myös tässä meidän tutkijalautakuntatyössä tällä hetkellä. Ja kyllä se varmasti jossain vaiheessa, en tarkoita, että se 85-vuotias hyvin paljon, täällä meillä on ollut hyvin paljon 85-vuotiaita, jos puhutaan nyt musiikki-ihmisiä, mutta myöskin he kulkevat paljon autolla, että huomaa siitä, että he ovat liikenteessä. Mutta kyllä siinä varmasti jonkinlainen sellainen ajatuskatkokin helpommin tulee, ja kun tulee sellaisia vaiheita liikenteessä, että nyt on muuttuneet kaikki liikenne liikenteessä, joka tavalla on muuttunut, kaikki säännöt siellä ehkä, ja jos se liikenne ruuhka, niin kyllä siellä varmasti sellainen ajatuskatko saattaa helpommin sille 85-vuotiaalle tulla. En tarkoita, etteikö se tule nuorille. Kyllä se sinun iässäkin varmasti voi tulla se ajatuskatko, kun ollaan siellä ja monta asiaa on päässä ja monta asiaa on hoidettava, niin kyllä se jokaisella on mahdollinen, mutta helpommin varmasti sinne sellainen määrätymoinen jännitys ja hermostuminen tulee sille 85-vuotiaalle. Ihan varmasti näin on. Ja tosiaan se liikennerytmi on nykyään niin paljon hektisempää Kyllä. kuin ennen. Sitten meillä on tavallaan just suuret ikäluokat alkaa tulla iäkkäimmiksi. Ja yksi mikä, missä on valtava lisäys, niin ajokortillisten naisten määrä. Ennen ei ollut niin paljon ajokortillisia niin, naisia. Ei tarkoita sitä, että jompikumpi sukupuolista olisi parempi tai huonompi kuljettaja, niin, vaan tarkoitan sitä kokonaismäärää. Että iäkkäiden ajokortillisten määrä on
tällä hetkellä valtava ja valitettavasti se osaltaan sitten sen takia myös näkyy niissä tilastoissa. Minulla ei ole vieläkään ajokorttia ja onko se sitten niin, että nyt olisi kuuluvaa siihen ikääntyvien naisten joukkoon, että nyt en saa sitä ajokorttia enää, että onko nyt sitten parempi jättääkin se ajokorttihaave tässä. Tämä äänitarkka jo katsoi sen näköisen, että parempi on jättää. Tässä olen sanonut, että seuraavaksi minä hankin mopoauton, mutta joskus hän on sanonut, että en pääse sieltä kotoa 4 kilometriä matkaa meillä sinne keskustaan, niin hän on sanonut, että en pääse kuin puolen matkaan, niin olen sen mopoauton kanssa siellä ojassa, mutta eihän se varmaan näin käy. Vai mitä sanoo Tapio Heiskanen, olenko, pääsenkö sinne? en pitäisi mopoautoa ratkaisemaan. Sitten on vielä just tosiaan se, että mopoautohan vaatii periaatteessa tämän niin sanotun B-ajo-oikeuden. Niin. Niin pitäisi olla se ajokortti kuitenkin ja täyttää nämä ajokorttivaatimukset. Julkinen liikenne on kanssa erinomaista. Meillä usein liikennesuunnittelijoiden kanssa puhutaan, että se liikennehän pitäisi suunnitella ikään kuin heikomman ehdoilla. On se sitten pieni lapsi tai sitten iäkäs ihminen, niin se liikenne pitää suunnitella niin, että hekin pärjää siellä ja silloin se on niin kuin toimivaa. Ja myös tosiaan se liikenteen rytmi pitäisi olla semmoinen ja nämä vihreiden valojen syklit, että ehtii rauhassa ylittää kadut ja näin. Niin. Kyllä, ja tämä, mitä tässä äsken sanoin, tämä miten kaavas mopolla piesöi, niin tämä oli Halavatun pappojen äänitteeltä 2002. Liisa Akimoffin tekemä laulu, sävel kuin myös sanatkin, ja Halavatun papat oli tässä asialla. Ja kyllä siellä, niin kuin tässä Tapio Heiskasen kanssa puhuttiin, että kyllä siellä mopolla piesöi aika kauas, mutta se on kyllä pölkkypää, mikä ei käytä kypärää. Pölkkypää ei käytä kypärää, ja se on ihan totta. Jukka Virtanen on tehnyt tähän sanat Lasse Kurki -sävellyksen. 2009 on tämä. Tältä äänitteeltä Siiri Nordin ja Aleksandra Babitsin. Mitäs Tapio Heiskanen tähän lauluun? No, tämä laulu on tätä meidän uudempaa tuotantoa tosiaan ja on muun muassa omien lapsieni suuri suosikki. Että tässä on tavallaan vähän sellainen niin kuin tarttuva se kertosää ja kyllähän se näin vähän on tuon kypärän käytön kanssa. Meillä Varsinais-Suomessa, tai voisi sanoa, että Turussa, niin joka kypärä löytyy joka neljännestä päästä tällä hetkellä. Ja se on hirveän vähän. Toivoisin, että kukaan kuulijoistakaan ei olisi se pölkkypää, vaan käyttäisi sitä kypärää. Kuuntelette Iskelmätähtiä ja Tähti-iskelmiä -ohjelmaa. Ja tänään täällä studiossa on vieraana liikenneturvasta Turun liikenneturvan yhteyspäällikkö Tapio Heiskanen. Ja nyt kuunnellaan tätä pölkkypää, ei käytä kypärää ja eihän me kukaan teistä kuuntelijoistakaan, eihän me olla näitä pölkkypäitä. Kun korveissa taito roi, havereista paremmin selviää.
Iskelmätähti ja tähti Iskelmi-ohjelmassa. Täällä vielä hetkisen aikaa olemme. Ja täällä on liikenneturvasta liikenneturvan Turun yhteyspäällikkö Tapio Heiskanen edelleenkin. Ja tässä kun tämä laulu oli tämä pölkkypää ei käytä kypärää, niin se on kyllä ihan tosissaan, että se on aika pölkkypää. Ja jos kypärä on tärkeä, niin varmasti on tärkeä heijastin. Eikö Tapio Heiskanen näin ole, että se heijastin on varmasti myös erittäin tärkeä? No joo, sen tärkeyttä on kyllä niin kuin jalankulkijalle ja miksei sille pyöräilijällekin, niin on kyllä niin kuin vaikea olla tavallaan niin kuin ylistää liikaa niin sen käyttöä. Että se on meillä sattuu esimerkiksi jalankulkijan onnettomuuksista niin suurin osa just näiden pimeiden lokamarras joulukuun aikana. Kun ei oikein lunta maassa, mutta pimiä on ja se on semmoinen sanontakin olemassa, että autoilijan on hirveän vaikea väistää sitä, mitä se ei näe. Niinpä. Että se on kyllä heijastin semmoinen peli, että sillä tekee itsensä nähdyksi noin 3 kertaa kauempaa kuin ilman heijastinta, jossa on tämmöiset tummat vaatteet, niin kuin yleensä meillä suomalaisilla on hirveän tummissa kuljetaan talvisaikaan, niin se heijastin on vielä entistä tärkeämpiä. Sitten tosiaan tuossa vähän tauolla kerettiin puhelemaan, niin heijastin liivistä, varsinkin jos on tässä niin kuin ruutukaava-alueen ulkopuolella vähän tuolla haja-asutusalueella, niin se heijastin liivi on kyllä erinomainen peli. Et sillä kun ei pysty oikein piiloutumaan tuolla tien varressa, että vaikka kuinka syvälle mettään menisi, se kilometrin päästä valossa näkyy siellä. Niinpä. Joku on joskus sanonut, että siellä jo sudetkin pelkää tuolla, kun peljätään vähän susia ja karhuja, niin nekin pelkää, kun on heijastiliivi päällä, niin nekin pelkää siellä. Kyllä. Mites liikenneturva, jakaako liikenneturva, saako teidän kauttanne vai jaetteko joskus ainakin nämä vakuutusyhtiöt jakaneet näitä niin heijastimia kuin näitä heijastiliiviäkin, jakaako teiltä tai saako liikenneturvasta? No joo, meillä on tavallaan pieni erä vuosittain, niin mitä voidaan jakaa omissa tilaisuuksissa yleensä. Niin, varmasti. Mutta sanotaan se suurempia massoja, niin niihin meidänkään budjetilla ei pystytä, että niitä kannattaa just kysellä vaikka paikalliselta vakuutusyhtiöltä tai muualta. Niinpä. Sieltä saa parhaita. Mitä sitten Tapio Heiskanen, jos nyt puhutaan huomista tulevaisuutta, niin liikenneturva, tässä nyt oli puhetta, että millä tavalla te medioissa esiinnytte ja millä tavalla muuten, mutta mikä kaikki on se, mitä se huomisen työ on teille? Me ollaan tosiaan niin kuin vapaaehtoisen liikenneturvallisuustyön keskusjärjestö ja meillä on aika vankka jalansija. Meidän rahoitus näyttää tällä hetkellä hyvin turvatulta, eli meidän rahoitushan tulee näistä liikenneturvallisuusmaksuista, mitä kerätään liikennevakuutusmaksuja yhteydessä. Ja se sallii meille sen, että meidän palvelut on ilmaisia pääsääntöisesti asiakkaille. Ne asiakkaat voi olla kuntia tai yhteisöjä, muun muassa erilaisia. Meillä on ollut eläkkeensaajien järjestöä, missä ollaan käyty paljon puhumassa, kouluja ja muita. Ja laskua ei tule perässä. Että toivon, että jokaisella, kenellä on tänne yhteisö ja liikenneturvallisuusasioista, haluaisi jonkun sinne puhumaan tai keskustelemaan, niin ottaisi rohkeasti yhteyttä näihin liikenneturva-aluetoimistoihin. Kuinka paljon kunnat esimerkiksi maaseudulla, kuinka paljon kunnat osaa käyttää teitä vai osaako käyttää teitä, että pyytävät teitä sinne esimerkiksi kouluihin tai jonnekin eläkeläisryhmiin taikka ylipäätänsä, että kuinka paljon tätä palvelua osataan käyttää? No, aika hyvin, mutta toisaalta voisi sanoa myös, että vaihtelevasti. Niin, meillä on hyvin aktiivisia kuntia, ihan tässä Turun seudulla voisi mainita vaikka Naantali, Lieto, Masku, on hyvin aktiivista liikenneturvallisuustoimintaa kaikenikäisille. Mutta sitten meillä on toisaalta kuntia, mihin ei ole semmoista aktiivista kontaktia. Mutta kunnissa toimii tämmöiset liikenneturvallisuusryhmät, siellä on eri hallinnonalojen väkeä ja kouluista ja usein sitten myös iäkäsjärjestöistä väkeä. Ja heille koitetaan parhaan mukaan sitten tarjota näitä palveluita. Ja aika usein sitten kun kerran pyydetään, niin sitten pyydetään useamminkin, että on ollut suosittua iltoja. Ja, eli työn sarkaa varmasti riittää, että se ei kyllä lopu. Ei lopu, näyttää kyllä sen puoleen hyvältä, mutta sehän meillä niin kuin liikenneturvassa on tavoitteena, että jossain vaiheessa meidän työ loppuisi, että me pyritään tähän nollavisioon, eli sellaiseen tilanteeseen, että kukaan ei kuolisi tai loukkaantuisi vakavasti liikenteessä. Se on varmasti ihan totta, että siihen pyritään ja sitä aina toivotaan, että niistä vältyttäisiin, niistä onnettomuuksista. Ja ennakkoit tuleva tilanne on meillä tämän hyväksi lopuksi. 1969 on tämä. Sen ennakkoit tuleva tilanne on Kari Tuomisaaren Sävel kuin sanatkin. Ja nyt on laulajina Kai Lind ja Ragnar Malmsten. Ja
Vielä ihan muutamalla sanalla, Tapio Heiskanen, miten ennakoidaan se tuleva tilanne? No ennakointi on tänä päivänäkin yksi niin kuin avaintekijöistä, mitä liikenteessä pärjää. On teknisesti taitavia kuljettajia, jotka on ikänsä ajanut, mutta ennakoiva kuljettaja ei joudu niihin tilanteisiin, mistä se taitava kuljettaja joutuu selviämään. Mutta tässä vaiheessa ei muuta kuin, Tapio Heiskanen, oikein kaunis ja lämmin kiitos, ei mitään muuta kuin turvallista sitä elämäntien matkaa sinulle, sitä varmasti tarvitsemme jokainen, joka hetki, ja niitä suojelusenkeleitä tarvitsemme varmasti jokainen sinne elämäntielle, niin sinä henkilökohtaisesti kuin perheesi ja koko liikenneturvan henkilökunta. Kiitos kun sain tulla ja toivon turvaa teille kaikille kuuntelijoille. Kiitoksia ja nämä kaikki tuli myöskin nämä toivotukset teille, hyvät rakkaat kuuntelijat, ja kiitos kun olitte meidän kanssamme. Ennakoit tuleva tilanne, siten taitosi näytä. Katsele välillä sivulle, sekä järkeä käytä. Ennakoit tuleva tilanne, ja varman päivän valitse. Joka käänteessä liikennepelimme, oma osasi täytä. Ohittaa jos aiot kaaran, kyllä kaikki hyvin käy. Kun sä muistat myös sen vaaran, jota vielä ei edes näy. Hermokeskus sellaisten hiileväisten vaarojen, risteys on jokainen, aja järkeille. Ennakoit tuleva tilanne, siten taitosi näytä. Katsele välillä sivulle, sekä järkeä käytä. Ennakoit tuleva tilanne, ja varman päälle valitse. Joka käänteessä liikennepelimme, oma osasi täytä. Vaikka kengät vain on alla, pelisilmää tarvitaan. Etukäteen katsomalla vältät vaaran aikanaan. Reuna vasen mieluimmin, suojatie ja heijastin. Kun sä kuljet jalkaisin, muista silloinkin. Ennakoit tuleva tilanne, siten taitosi näytä. Katsele välillä sivulle, sekä järkeä käytä. Ennakoit tuleva tilanne, ja varman päälle valitse. Joka käänteessä liikennepelimme, oma osasi täytä.